Warpi Forest ja taukotorstai tässä tervehys. Sellaista tässä tänään vähän pohdiskellut, kun tässä niin kuin työstä irtaantumisessa niin yksi tärkeä elementti on, että sä teet itsellesi jotain niin kuin merkityksellistä sen työpäivän aikana. Niin, voisiko tätä ajatusta myös soveltaa näihin sun taukoihin, jotta se palautuminen olisi asteen verran sitten niin kuin, miten se sanoo, parempaa tai laadukkaampaa. Tai ihan, ihan vaan niin kuin palauttavampaa. En tiedä, mutta haastan, että teepä itsellesi jotain merkityksellistä myös niiden niin kuin taukojen aikana. Korpi Forest ja Taukotorstai kiittää. Moi!